Iltapäivää munkin puolestani kaikille. Tämä on tämmöinen alustajan unelma, että suoraan lounaan jälkeen pääsee tähän estraadiin, jolloin kaikki aistit varmaan valtaina seuraamassa nyt tilannetta. Ja olen tosiaan Porin kaupungin kehittämispäällikkönä ja tässä mun esityksessäni yritän lähestyä kuntien näkökulmasta tätä asiaa. Ja olen yrittänyt sillä tavalla jakaa ja rajata tämän oman esitykseni, että aika paljon ammennan niistä kokemuksista, mitä Porin kaupungin kautta on tullut yhteistyöstä järjestöjen ja ylipäätään kolmannen sektorin toimijoiden kanssa. Ja sitten ihan ehkä loppupuolella yritän enemmän tuoda niitä omia näkemyksiä, millä tavalla itse kokee sen yhteistyön, enemmän tämmöisiä subjektiivisia asioita tästä kokonaisuudesta. Tämä otsikko on pikkusen tämmöinen kökkö ja vähän vaikea, kuntalaisten hyväksi yhteistyötä, miten järjestöt voimavaraksi. Se on ihan oikeaa täyttää asiaa kaikki. Mietin kauan aikaa, että millä tavalla tätä voisi lähestyä sillä tavalla, että se tuottaisi jotain sellaista uutta teille, mitä ehkä ette ole aikaisemmin kuullut. Ja päätin sitten lähestyä tätä aihetta niin siitä näkökulmasta, kun tulevaisuus teillä on jo aamupäivällä ollut aika keskeisesti täällä läsnä. Ja se olennainen asia jokaisen järjestön toimijan kannalta, on sitten pieni, keskikokoinen tai suuri, on tietysti se kenttä, missä te toimitte. Ne teidän asiakkaat, ne teidän kohderyhmät, mutta ennen kaikkea, jos kunnat on teidän kumppaneita, teillä olisi äärimmäisen tärkeää niin hahmottaa sen oman järjestönne tai oman organisaationne asema suhteessa siihen omaan kuntaan tai niihin kuntiin, kenen kanssa te olette tekemisissä. Ja päätinkin sitten lähestyä tätä aihetta sillä tavalla, että mä yritän puhua siitä, millainen on tulevaisuuden kunta, millainen on kaupunki, keskikokoinen kunta tai pieni kunta. Tässä on aika tuore tutkimustietoa myös mahdollista käyttää, mitä on Tampereen yliopisto yhteistyössä Kuntaliiton ja FCG Oyn kanssa tehnyt. Ja se mun ajatus on se, että kun mä yritän kertoa teille sitä, että millainen se tulevaisuuden kunta on, niin mä toivon, että te koko ajan niin miettisitte sitä oman järjestönne kannalta. Teidän kannalta on äärimmäisen tärkeää niin ymmärtää se, että mihin suuntaan se oma kunta tai ne kunnat, joiden kanssa olette tekemisissä, tulee kehittymään tulevien vuosien aikana. Ja yritän tämmöisten tulevaisuuskuvien kautta niin rakentaa sitä siltaa, että te osaatte toimia ketterästi muuttuvissa tilanteissa, koska kunnat välttämättä eivät ole niitä kaikkia ketterämpiä toimijoita näissä liikkeissä. Jos lähdetään ihan tästä taustasta, niin tämä nyt sinänsä yllätys kenellekään. Puhutaan me järjestökentästä, kuntakentästä, yrityksistä, ylipäätään meidän toimintaympäristöstä, niin aikamoinen pyörteisyys on tässä meidän ympärillä. Ja tuohon oikeastaan voisi mitä tahansa asioita nostaa, mitkä on tällä hetkellä ajankohtaisia. Jokaisesta pöydästä löytyisi monia tämmöisiä haasteita, mitä liittyy tähän toimintaympäristön muutokseen, missä me ollaan tällä hetkellä. Mutta se, mitä mä yritän tällä sanoa, on kuitenkin se, että vaikka me nyt ollaan vuodessa 2015 alkusyksyssä, niin tuntuu, että nyt ihan vuoden kahden sisällä tapahtuu koko ajan valtavan suuria muutoksia, niillä on pitkä vaikutus tulevaisuuteen. Jos mietitään 2010-luku esimerkiksi, mikä nyt kaikilla on kuitenkin aika hyvästi muistissa viimeiset 5-6 vuotta, miettikää niiden muutosten määrää, mitä on tapahtunut tässä ympärillä. Ja ei ole mitään ennusmerkkejä varmaan sen tyyppisiä, etteikö se muutos myös jatkuisi tästä eteenpäin. Ja ennen kaikkea nuo isot haasteet, mitkä tulee ihan maailmanlaajuisesti, mutta myös nämä ihan kansalliset haasteet. Siellä on lukemattomia erilaisia asioita, joihin meidän pitäisi jollain tavalla kyetä tarrautumaan, miettimään, mikä se tulokulma on oman järjestön tulevaisuuden näkökulmasta. Enkä yritä edes väittää, että ne olisi helppoja asioita. Jokainen noista haasteista esimerkiksi on sen tyyppinen, että vaatisi varmaan pysähtymistä ja käymistä läpi, että mitä se tarkoittaa teidän kannalta, teidän toiminnan kannalta ja ennen kaikkea lähitulevaisuuden valintojen kannalta. Mutta en lähde käymään niitä nyt sen tarkemmin. Yritin miettiä yhdellä kuvalla, miten kuvaisi tätä asennetta. Ja mä en tiedä, kuinka moni teistä on lukenut tämmöistä Charles Bukowski-nimestä kirjailijaa tai runoilijaa. Ja ei ole todellakaan mikään Nobel-kirjailija, että hänen kirjat liikkuu niin 3 aiheen ympärille, lähde toistaan, mitä ne aiheet on. Mutta oikeastaan hänen lausahtus yhdestä kirjastaan niin musta sopii hirveän hyvin tähän tilanteeseen, missä me ollaan tällä hetkellä. Kukaan meistä ei täysin pysty ennakoimaan, mitä tässä nyt tällä hetkellä tapahtuu, mitä tapahtuu ensi viikolla tai seuraavalla viikolla. Valtavia liikkeitä tapahtuu tässä koko ajan tässä meidän ympärillä. Ja jos oikein yhdellä kuvalla haluaisi piirtää niin tämä asia, niin tämä nyt on pikkusen ronski kuva. Mutta mä yritän tällä sanoa niin sitä, että jos ajatellaan kuntia ja järjestöjä,
Ja kuntia on isoja kaupunkeja, keskikokoisia kuntia, pieniä kuntia. Väitän, että kunnat on vähän tuollaisia mammutteja. Ne liikkuu hitaasti, ne kääntyy hitaasti, ne muuttaa tulevaisuuskuvaa erittäin hitaasti. Ja taas mä näen, että järjestöt olette ehkä kooltaan pikkusen pienempiä toimijoita, mutta olette paljon notkeampia, paljon ketterämpiä. Te kykenette nopeisiin muutoksiin tarvittaessa. Teillä on selkeä näkemys siitä, mitä teidän jäsenet tai asiakkaat haluavat, ja te pystytte tekemään nopeita muutoksia. Ideaali maailmassa tilanne olisi se, että sekä kunnat että järjestöt kykenisivät muuttumaan ja pystyisivät tekemään liikkeitä myös samaan suuntaan. Väitän, että vaikka on tuonne pieni valo pilkahtaa ja nämä molemmat katsoo samaan suuntaan, että jos halutaan toimia, puhutaan kauniisti proaktiivisesti, eli ennakoida niitä tulevia muutoksia, niin väitän, että te olette niitä parempia toimimaan tässä suhteessa. Ja sen tähden yritän kääntää nyt tätä keskustelua niin omassa esityksessäni siihen suuntaan, että teidän olisi hirveän tärkeää tietää se ja miettiä sitä, millä tavalla se oma kunta tulee muuttumaan, tai ne kunnat, joiden kanssa olette tekemisissä. Totta kai kuntien pitäisi myös miettiä samalla tavalla järjestökenttää, millaisia muutoksia on tulossa. Mutta pahaa pelkään ihan inhorealistisesti, että aika harvassa on ne kunnat, joilla on resursseja ja aikaa tällä hetkellä miettiä riittävällä huolellisuudella sitä, mihin suuntaan järjestökenttä kehittyy. Eli teidän aktiivisuus korostuu hirveän paljon, että saatte tuon mammutin kääntymään johonkin suuntaan ja ymmärtämään ne tarpeet, mitä niin kuin kentällä on. Ja mä lähden niin tästä niin sit liikkeelle, että mikä se järjestöjen rooli on sit suhteessa näihin tulevaisuuden kuntiin. Ja meillä on aika paljon semmoista niin taustatietoa olemassa. Esimerkiksi valtiovarainministeriö perusti viime vuonna tämmöisen niin sanotun propellipäiden työryhmän, missä oli aika paljon proffia ja oli jotain ministeriöitä korkeita virkamiehiä. Mutta heidän tehtävä, mikä valtiovarainministeriö antoi heille, oli vapaamuotoisesti tehdä esitys siitä, millainen voisi olla tulevaisuuden kunta. Se on sillä tavalla ihan mielenkiintoinen tehtäväanto, että siinä jätettiin aika vapaat puitteet näille toimijoille. Ja osa näistä asioista näkyy myös nykyisessä hallitusohjelmassa, kun puhutaan tulevaisuuden kunnista. Mutta tämä kuntamääritelmä oli sillä lailla mielenkiintoinen, että ne teki 3 tyyppisen luokituksen tähän taustalle. En lähde kauhean tarkkaan sitä käymään läpi, mutta he esitti sitä mallia, että tavallaan kuntakenttä jakautuisi 3 tällaiseen kokonaisuuteen, lähinnä koon puolesta, ja sitä kautta tämän koon puolesta tulisi niitä tehtäviä, mitä eri kunnille tulisi. Jos kiinnostaa tämä raportti ja ihan taustamateriaalit, mitä sitten on tehty, niin tuossa on tuo lähde, mitä kautta pääsee pikkusen kurkistamaan sitä, että tämä saattaa olla yksi suunta, mihin jatkossa mennään. Mutta paljon mielenkiintoisempi on tämä, niin mä alussa sanoinkin, että Tampereen yliopisto, Suomen kuntaliitto ja sitten semmoinen konsulttiyhtiö kuin FCG Oy on rakentanut 40 kunnan kanssa tällaisia tulevaisuuskuvia. Ja jokaiselle kuntatyypille, eli isolle kaupungille, keskikokoiselle kunnalle ja pienelle kunnalle on tehty 4 tämmöistä vaihtoehtoista tulevaisuuskuvaa. Ja mä ajattelen, että näitä tulevaisuuskuvia voisi pikkusen pysähtyä ainakin kaupunkien kohdalla ja pienempien kuntien kohdalla. Ja se kysymys teidän kannalta on just se, että mikä on teidän suhde tavallaan siihen omaan kuntaanne, jos se muuttuu tiettyyn suuntaan. Millainen on se teidän kunta näiden luokittelujen mukaan? Jos te sen ymmärryksen pystytte itsellenne ja jäsenistöllenne riittävän kirkkaasti selkeyttämään, teidän on paljon helpommin toimia niissä muuttuneissa tilanteissa. Ja kokeillaan nyt tässä tämmöinen 2 minuutin video ensin tästä tulevaisuuden kaupungista, mikä on tehty tähän taustatyöksi. Tämä myös aika hyvin tiivistää, millainen ehkä voisi olla tulevaisuuden kaupunki. 2 minuuttia, katsotaan tämä ensin. Millainen on tulevaisuuden kaupunki? Katsotaan 4 mahdollista kuntakuvaa. Vahvuuksinsa nojautuva elinkeinokaupunki panostaa olemassa olevien yritysten toimintaedellytyksiin. Vaarana on elinkeinorakenteen yksipuolistuminen. Kaupungilla on oltava vahva, elinkeinoasioihin paneutuva kaupunginjohtaja. Elinkeinokaupungissa vältetään riskialttiita kokeiluja. Parhaimmillaan vilkkaan elinkeinotoiminnan hedelmistä pääsevät nauttimaan kaikki. Kokeileva kaupunki on uusien ideoiden synnyttäjä ja uusien demokratian muotojen kokeilija. Se tarttuu aktiivisesti uusiin mahdollisuuksiin ja tukee asukkaiden omaehtoista toimintaa kaupungin kehittämiseksi.
Epäonnistumisia siedetään. Viranhaltijoilla on fasilitoiva rooli, joka asettaa aivan uusia vaatimuksia. Perinteinen palvelukaupunki on tuttu ja turvallinen. Sillä on hitaasti muuttuvat, runsaat palvelut. Kaupungin johtamisjärjestelmä on perinteinen, virastoihin ja lautakuntiin pohjautuva. Uudistuminen on viranhaltijavetoista. Kaupunkilaiset osallistuvat vain äänestämällä. Asiakaslähtöisessä kaupungissa asukas on asiakas. Palveluita kehitetään asiakas edellä. Oikeutensa tuntevalla kaupunkilaisella on valinnanvaraa palveluissa, eikä monituottajamalli ole kirosana. Kaupungilla on ketterä organisaatio. Siksi se pystyy reagoimaan herkästi asiakkaiden palautteeseen. Ehkä mietit, millainen oma kaupunkisi on. Vieläkin tärkeämpää on pohtia yhdessä, mistä eri kuntakuvien piirteistä sinun tulevaisuuden kaupunkisi rakentuu. Lue lisää kuntakuvista ja herätä keskustelua. Tulevaisuus on tekemisen kysymys. Eli tässä on ensimmäinen, mitä on ajateltu niin kaupunkien kohdalla yhtään enempää mitään koko luokkaa laittamatta, että mikä se kaupunki milloinkin on. Mutta se ajatus tässä koko ajan on se, että jokainen järjestö, joka toimii tietyllä alueella, miettisi, että missä se oma kaupunki tuossa nelikentässä tällä hetkellä on ja mihin suuntaan se on mahdollisesti kehittymässä. Ja kun te pystytte tavallaan sen sisäistämään, niin teidän on paljon helpompi miettiä sitä yhteistyötä, niitä kumppanuussuhteita ja ylipäätään millä tavalla te lähestytte ja toimitte sitten sen oman alueen edustajien kanssa. Tähän on vielä tiivistetty pikkusen sanomaa, mitä äsken tuli. En lähde näitä käymään sen tarkemmin läpi. Itse on ainakin helppo heti määritellä, että missä mun kotikaupunki Pori on. Ja myös itse koen sillä tavalla, että se missä me ollaan tällä hetkellä, se on se laatikko, mistä meidän pitää siirtyä myös pois. Ja kaikkein haastavin tilanne on se, ja ideaali tilanne niin teidän kannalta, järjestöjen kannalta olisi tietysti se, että suurin osa kaupungeista toimisi nimenomaan tuossa 4. luvussa. Mutta meillä on valtava matka vielä siihen, ja se ei ole realistista ajatella, että kovin nopeat siirtymiä tapahtuu. Mitä pienemmästä kunnasta on kysymys, sitä enemmän on mahdollista päästä tuohon kokeilevaan suuntaan, asiakaslähtöisempään suuntaan. Mutta mitä suuremmasta kaupungista on kysymys, se jäykkyyden aste on paljon suurempi. Jos samalla tavalla katsoo näitä keskikokoisia kuntia, mä en käy tätä nyt sen tarkemmin läpi, tämä jää taustaksi, jos joku on kiinnostunut, mutta mä ajattelin ottaa tämän toisen ääripään näille kaupungeille pieni kunta, ihan samalla tavalla, millainen tulevaisuuskuva voidaan ajatella, että pienillä kunnilla on jatkossa. Ja Satakunta on siinä mielessä aika hyvä maakunta tämän tyyppisiä, että meillä on 20 kuntaa tällä hetkellä, ja meillä on aika paljon nimenomaan näitä pieniä kuntia, että siinä mielessä tämä on varmaan ihan paikallaan. Katsotaan samalla tavalla näiden pienten kuntien tulevaisuus. Millainen on pieni kunta tulevaisuudessa? Katsotaan 4 mahdollista kuntakuvaa. Reunakunta keskittyy paikallisyhteisön elinolojen suojeluun. Julkiset palvelut ovat pääsääntöisesti muiden toimijoiden harteilla. Kuntalaiset ovat etä- ja itsepalvelujen varassa, kun palvelut ja työpaikat keskittyvät kaupunkiseuduille. Valtio sääntelee kuntien palvelujen saatavuutta ja laatua, mutta ei niiden saavutettavuutta. Verkostokunta vastaa palveluista valtaosin yhdessä muiden kuntien kanssa. Kunnilla on yhteisiä viranhaltijoita, jotka tekevät tiivistä yhteistyötä yritysten ja kolmannen sektorin kanssa. Kunnan johtamisessa korostuu verkostoissa vaikuttaminen. Yhteisymmärryksen löytäminen toimijoiden välillä voi olla vaikeaa. Ohut kunta kuvaa tulevaisuutta, jossa julkinen valta on vetäytynyt osittain hyvinvoinnin ylläpitämisestä kestävyysvajeen ratkaisemiseksi. Aktiiviset yhteisöt ja järjestöt ottavat vastuuta yhteisistä asioista. Kunta koordinoi ja mahdollistaa järjestöjen toimintaa. Parhaimmillaan kuntalaiset huolehtivat toisistaan ja yhteisöllisyys kasvaa. Pahimmillaan eriarvoisuus lisääntyy, jos vastuunottajia ei löydy tai he väsyvät. Erikoistunut kunta perustaa toimintansa paikallisiin vahvuuksiinsa tai historiaansa. Valtion sääntelyssä yhdenvertaisuuden tavoitteesta on luovuttu, jotta kunnat voivat erilaistua.
Toimitusjohtajan kaltainen kunnanjohtaja tuntee kunnan erikoistumisalan. Erikoistunut kunta edellyttää kuntalaisten osallistumista ja luottamushenkilöiltä sitoutumista valitulla tiellä. Ehkä mietit, millainen oma kuntasi on. Vieläkin tärkeämpää on pohtia yhdessä, mistä eri kuntakuvien piirteistä sinun tulevaisuuden kuntasi rakentuu. Lue lisää kuntakuvista ja herätä keskustelua. Tulevaisuus on tekemisen kysymys. Eli tässä oli nyt pienen kunnan kannalta rakennettu ihan samalla tavalla tämä kokonaisuus. Ja mä oon tähän kerännyt niitä keskeisimpiä piirteitä, mitä liittyy sitten näihin 4 eri malliin. Ja te tietysti itse pystytte paljon paremmin määrittelemään oman järjestönne suhteen, mistä te olette näissä laatikoissa suhteessa omaan kuntaanne. Mutta jotenkin on helppo ajatella, että jos teidän yhteistyökumppani, se kunta, kenen kanssa olette tekemisissä, toimii verkostokuntana, niin sehän on ideaalitilanne, koska silloin tällainen monituottajuus, yhdessä tekeminen, yhdessä suunnittelu, pitkäjänteinen toiminta on hedelmällistä ja molemmat tunnistaa omat tarpeensa, mitä tähän liittyy. Mä en sen enempää nyt tästä tulevaisuuden kunnasta puhumaan, että tässä nyt on näitä tämmöisiä vähän ehkä kärjekkäitäkin esimerkkejä siitä, ja aika harvoin se kehitys menee kuitenkaan suoraan ihan tällä tavalla. Ja monet kunnat käyttää useita tämmöisiä yhdysmerkkejä monesta noista laatikoista. Kysymys on tietysti siitä, että mihin suuntaan kunnat haluavat mennä tai mihin suuntaan kunnat joutuvat menemään jatkossa. Mutta mun mielestä olennainen kysymys niin teidän kannalta on se, että jos te ajattelette sitä omaa toimintaanne, jos te tekisitte samanlaisen tulevaisuuskuvan omasta toiminnastanne, niin millainen se tulevaisuuskuva olisi? Ja miten se tulevaisuuskuva, mikä te tekisitte, linkittyisi niihin kuntiin tai erikokoisiin kuntiin, joiden kanssa te olette tekemisissä? Ja se olisi paras mahdollinen tilanne, että jos teillä on yksi kunta, jonka kanssa te teette paljon yhteistyötä, että se kunta tietää täsmälleen se, että millainen tulevaisuuskuva järjestöllä sillä ja sillä on, mitä se tavoittelee, mitä se osaa, minkä tyyppistä toimintaa se tekee, millaisia tulevaisuuden suunnitelmia sillä on. Ja yhtä tärkeää tietysti teille olisi tietää se, että millainen se oma kunta, jossa te toimitte, on. Kuinka ennakoitavaa se toiminta on, kuinka paljon voi luottaa siihen, että asiat menee tiettyyn suuntaan. Ja tässä on sellainen pikkusen hankala tilanne Satakunnassa, että täällä on te järjestöt olette tehneet strategian, mistä olette erittäin pitkälle jo niin määritellyt sitä, että mitä tehdään, mitä te olette, mitä te haluatte, ja on selkeä niin suuntaviitta siitä, mihin suuntaan te olette menossa. Mutta se vastinpari puuttuu. Aika harvassa on ne kunnat, jotka on tehnyt vastaavan tyyppisen järjestöstrategian kuntien näkökulmasta. Mitä kunnat odottaa niitä oman alueen järjestöiltä ja toimijoilta. Ja niin kauan kun se puuttuu se kuntien näkemys, sitä on pikkusen niin torso tämä toiminta. Te joudutte uudelleen ja uudelleen vakuuttamaan eri toimijoita, kertomaan samat asiat uudelleen ja ikään kuin aloittamaan aina kuntien kanssa uudelleen ja uudelleen se tekemisen. On varmasti myönteisiä esimerkkejä ihan samalla tavalla, mutta ne jollakin tavalla on jäänyt ehkä pikkusen pimentoon. Mä vielä teen ihan tällaisen ihan subjektiivisena niin näkemyksenä, että tunnistan sen, että kaikki järjestöt, jotka tässäkin salissa nyt on erittäin erilaisia. Ja teidän vertaaminen on niin mahdotonta. Teidän toimintatavat, teidän asiakkaat, teidän jäsenistö ja niin edelleen. Puhumattakaan kuinka paljon teillä on resursseja, henkilöstöä, jäsenistömäärää ja mikä teidän koko ylipäätään on. Toimitteko paikallisesti, alueellisesti, maakunnallisesti, valtakunnallisesti. Mutta sitten huolimatta, niin mä yritin rakentaa ihan tavallaan omien kokemusten pohjalta, että jos pitäisi rakentaa tällainen tulevaisuuskuva niistä järjestöistä, joiden kanssa itse olen ollut Satakunnassa tekemisissä, niin minkä tyyppinen se tulevaisuuskuva sitten olisi. Ja tämä on ihan tällainen harjoitelma, että älkää pysähtykö tähän liian pitkälle, älkääkö kukaan tulko sykkäämään jossain vaiheessa, miksi mä olin laittanut tuommoiseen laatikkoon, tuommoisen ranskalaisen viivan. Vaan se ajatus mulla on se, että olisi hedelmällisen yhteistyön ja ehkä tämmöisen harjoituksen paikka, että meidän järjestöt rakentaisi samalla tavalla täällä Satakunnassa näitä tulevaisuuskuvia. Ja sen jälkeen koottaisiin myös yhteinen tulevaisuuskuva siitä, millaisia Satakunnan järjestöt on. Sitä pystyy tematisoimaan sosiaali- ja terveysalan järjestöt ehkä omana, työllisyyteen liittyvät järjestöt omana, urheiluseurat, vapaa-ajan seurat omana ja niin edelleen ja niin edelleen. Mitä pidemmälle sitä tulevaisuuskuvaa pystyttäisiin tällä tavalla viemään,
sen helpompi näissä kuntien tulevissa haasteissa olisi niiden kuntien ottaa ikään kuin haltuun se asia, ymmärtää mistä on kysymys ja ennen kaikkea osallistuu siihen tekemiseen ja käyttää teitä niin kuin voimavaroja. Jotenkin minulla on sellainen olo, että tänä päivänä poliittiset päättäjät, johtavat viranhaltijat kunnissa on aika kiinni niissä omissa jutuissaan, tulevaisuuden suunnitelmissaan, vaikka olisi tahtoakin niin pysähtyä kuuntelemaan ja kuulemaan, mitä järjestöt sanoo, niin siihen on liian vähän aikaa ja resursseja. Ja hirveästi hukataan niin sillä tavalla näitä mahdollisuuksia, mitä olisi mahdollista saada. Ja tämä nyt on ihan kärjistetty esimerkki, että esimerkiksi tuo ykkös- ja kakkoslaatikko, mikä tuossa vasemmalla puolella on, menee erittäin paljon niin yhteen. Ei niitä voi niin kategorisesti erottaa. Mutta meillä on paljon sellaisia vaikka koko maassa toimivia isoja järjestöjä tai globaaleja järjestöjä, mitkä keskittyy puhtaasti edun ajamiseen. On kysymys sitten jäsenistöstä tai jostain asiasta tai jostain ryhmästä. Meillä on erittäin paljon näitä palvelujärjestöjä, joilla on omat palvelut, omat tuotteet, joita myydään asiakkaille, myydään jäsenistön kautta eteenpäin ja niin edelleen. Mutta nuo oikein olevat on minusta mielenkiintoisia. Ja näkisin, että esimerkiksi tämä Satakunnan yhteisökeskus on hyvä esimerkki tällaisesta verkoston punojasta. Ja ylipäätään tällaiset kumppanuustalot, nuorisotakuutalot, järjestötalot ja vastaavat, jotka kokoavat niiden toimijoiden näkemyksiä. Monet potilasjärjestöt, monet kansalaisjärjestöt, joilla on tämmöistä valtakunnallista ja alueellista toimintaa, toimii samalla periaatteella, vaikka ne yksittäiset yhdistykset sitten saattaa olla tuolla palvelupuolella. Sitten on ehkä nämä erikoistuneet, että kaikkein tyypillisimpiä on varmaan jotkut yhden asian liikkeet. Meillä on kaupunginosayhdistyksiä, kyläyhdistyksiä, museolaiva, perinneyhdistyksiä, mitä tahansa tällaisia, jotka on yhden asian ympärillä erittäin vahvasti. Mutta se mun mielestäni on se, että jos kunnista päin katsotaan, niin pitää nähdä tämä heterogeenisyys, mikä liittyy järjestökenttään. Mä väitän, että tällä hetkellä sitä ei riittävän tarkkaan nähdä. Ja mitä tarkempi se kuva olisi teistä, sen helpompi olisi rakentaa sitä tulevaisuutta, päätöksentekoa, resurssointia, kun ymmärrettäisiin, mikä on kenenkin rooli tässä kokonaisuudessa. Mä laitoin tarkoituksella sen mammuttikuvan siihen alkuun. Ja ideaalitilanne olisi se, että kunnat itse toimisivat sillä tavalla, että tätä työtä tehtäisiin tavallaan yhdessä tai teidän kanssa. Mutta paha pelkään, että tämä työ jää erittäin paljon niin teidän varaan ja teidän aktiivisuuden varaan. Mutta te teette parasta mahdollista tulevaisuustyötä, jos te pystytte niin määrittelemään tätä tulevaisuuskuvaa pikkusen tarkemmin teidän omalta osaltaan. Ja viimeisen diana niin ajattelin näyttää, että nämä nyt on pikkusen tällaisia, ei nyt ihan varmaan loppuun asti mietitty ja jokaisesta voisi paljon selittää enemmän. Nämä on näitä omia subjektiivisia näkemyksiä siitä, että jos mä ajattelen itseäni niin Porin kaupungin kehittämispäällikkönä ja sitä yhteistyötä, kumppanuussuhteet, mitä on järjestöjen kanssa, niin minkä tyyppisiä asioita niin henkilökohtaisesti ja sen työn kautta itse odotan järjestöiltä. Ja silloin mä näen silmissä ne kaikki toimijat tässä meidän alueella, joiden kanssa ollaan niin vuosien aikana tekemisissä. Ja nämä nyt on tämmöisiä pikkusen kärjistettyjä esimerkkejä, että mä oon kerännyt 9 tämmöistä niin esimerkkiä tähän taakse. Ja tämä ensimmäinen on se, mihin mä jo viittasinkin, että tarvitsisi päästä tällaiseen tavoitteelliseen, pitkäkestoiseen, suunnitelmalliseen yhteistyöhön. Mutta tässä on se ongelma, mihin jo viittasin. Te olette hoitaneet sen oman ruutunsa esimerkiksi tekemällä järjestöstrategian, mistä olette selvästi linjanneet ja tuoneet sen oman esityksenne näkyville. Mutta me kunnat, ainakaan Pori ei ole hoitanut sitä roolia vielä toistaiseksi. Me ollaan luvattu, että sellainen tehdään, ollaan puhuttu siitä jo monen vuoden ajan, mutta se on edelleen tekemättä. Ja tämä on sellainen asia, että tästä on pakko päästä eteenpäin, että me pystytään toimimaan ammattimaisella tavalla jatkossa. Ja toinen ihan kylmä tosiasia on se, että se lisäarvo. Mä en nyt tarkoita mitään perinteistä marksilaista lisäarvon käsitettä, vaan puhtaasti, että mitä hyötyä teistä on. Millä tavalla te paikkaatte tai täydennätte tai korvaatte jotain semmoista olemassa olevaa. Onko teillä jotain semmoista asiantuntijatietoa, kokemustietoa, asiakastietoa, mitä meillä ei ole, mutta meidän pitäisi ehdottomasti kuulla se ja hyödyntää omassa työssämme. Ja tämä lisäarvo tietysti koskee myös teitä samalla tavalla, ette tekään halua tehdä vaan yhteistyötä yhteistyön vuoksi jonkun kanssa, vaan teidän on saatava myös jotain hyötyä siitä asiasta. No kolmas asia on mun mielestäni se, että meillä on hirveän paljon tämmöisiä löysiä kumppanuussuhteita.
tavataan silloin tällöin, kuullaan silloin tällöin, osallistutaan joihinkin seminaareihin tai foorumeihin, mutta se ei ole semmoista kauhean niin kuin strategista eikä suunnitelmallista, vaan se on sellaista niin kuin ad hoc, että se vaan asiat tapahtuu ja vähän niin kuin ajopuuna mennään niin kuin asiasta toiseen. Ja uudelleen samat asiat tulee vastaan ja niitä ratkaistaan vierekkäisissä kunnissa samalla tavalla, eri tavalla, mutta yleensä toisistaan tietämättä. Et jos puhutaan tämmöistä strategisesta kumppanuudesta, millä tavalla fiksut, esimerkiksi pienet verkostokunnat tällä hetkellä toimii. En ole Satakunnasta esimerkiksi, otetaan vaikka Pirkkala tuosta Tampereen kyljestä tai Kaarina Turun kyljestä, niin ne on hyviä esimerkkejä siitä, millä tavalla nimenomaan kaikkia palvelutuottajia, järjestöjä, kumppaneita hyödynnetään siinä omassa toiminnassa. Että päästään sellaiseen aitoon monituottajuuteen, että pystytään yhdessä ja yhdistämään niitä asioita mahdollisimman paljon. Tämä nyt on vähän muotia, että koko hallitusohjelma ja kaikki muutkin on täynnä kokeilukulttuuria ja tätä höpinää näistä ideoista ja innovaatioista. Mutta tässä on kyllä sellainen totuuden siemen, että te olette ketteriä toimijoita, te parhaimmillaan pystytte nostamaan sieltä näitä isoja asioita. Nyt mä en halua pitää sitä kaupungin viranhaltijahattua päässä tällä hetkellä, nyt mä oon ihan vaan oma itseni. Mutta kyllä mä kaipaisin teitä semmoista vahtikoiraroolia vielä enemmän. Että äänekkäästi toisitte esiin epäkohtia, kokemuksia, tuloksia ja olisitte niiden vähän hiljaisempien toimijoiden puolesta puhuja ja pystyisitte nostamaan niin kuin kriittisesti myös esiin asioita, pelkäämättä mitään imperiumin vastaiskuu sitten sieltä kunnan taholta. Mutta tämä puoli, tämmöinen sosiaalinen herätteleminen, omatunto, moraali, vastuullisuus, kaikki tämmöiset asiat, niin teillä on mun mielestä hirveän iso rooli nimenomaan tällä puolella. No, kuudentena asiantuntijuutta, totta kai, sitä kaikki kaipaa, sitä lisäarvoa, mutta vielä enemmän sitä maanläheisyyttä. Eli niitä käytännön asioita, mitä sieltä kentältä tulee, sellaiseen muotoon puettuna, että paatuneenkin virkamies ymmärtää, mistä on kysymys, puhumattakaan poliittisista päättäjistä. Ja sitten tätä. Omasta päästä huomaa kaikkein eniten, että kuinka paljon me toistetaan niitä samoja kaavoja, samoja tavoitteita, samoja mittareita ja niin edelleen. Ja aina puhutaan ennaltaehkäisevästä otteesta, ennakoinnista, ennakoitavuudesta, niin näitä mittareita, mitä nousee sieltä kentältä, teidän omien kokemusten kautta. Ja ennen kaikkea tätä niin laatikon ulkopuolelta tarkastelua, niin sitä tarvittaisiin nimenomaan tässä tilanteessa, missä me nyt ollaan. Tämä puolesta puhuminen tulikin tuossa pikkusen aikaisemmin, mutta mä näkisin, että ennen kaikkea vapaaehtoistoimijoilla tämä on erittäin tärkeä asia. Että jollakin tavalla ne hiljaiset äänet pystytään muuttamaan sellaiseen muotoon, että ne saa tarttumapintaa kyynisessä, kiireisessä, resurssipulaa valittavassa kuntakentässä. Ja ehkä sitten viimeisempänä, tämä on se kaikkein tärkein asia. Niin kauan kun tämä puuttuu tästä meidän ympäriltä. Nämä rakenteet, ne sovitut, ennen kaikkea korostan sovitut yhteistyömuodot, niin on aika hankala teidän toimia suhteessa muihin. Ja ennen kaikkea tämä molemminpuolinen hyöty vielä tähän liittyen. Ja ihan lopuksi, niin japanilaiset sanalaskut aika hauskoja, ja mun mielestäni tässä on valtava viisaus tässä takana. Ja kun mä tulin tähän saliin, mä katsoin näitä, tämä seinä on niin puoliksi täynnä näitä teidän tuotoksia, joita jatkatte vielä tänään. Tässä piilee niin nimenomaan se totuus, että tätä kautta se löytyy, kun nämä kaikki asiat kyetään jalostamaan. Tässä tiivistetysti. Kiitoksia.